Järvenpään biovoimalaitos tuottaa lähes kaiken Järvenpäässä ja Tuusulassa tarvittavan kaukolämmön sekä sähköä valtakunnan verkkoon. Laitos käyttää yli 80% biopolttoainetta ja korvaa maakaasulla ja raskaalla polttoöljyllä toimivia lämpökeskuksia. Voimalaitoshankkeen yhteydessä Järvenpään keskustan ja Hyrylän kaukolämpöverkot yhdistettiin noin 8 kilometriä pitkällä yhdysputkella. Suurimmat asiakkaat ovat Järvenpään ja Tuusulan kunnat. Kaukolämpöä toimitetaan päiväkoteihin, kouluihin, virastoihin, asunto-osakeyhtiöihin sekä alueen teollisuusyrityksille. Biopolttoaineen käyttö merkitsee lämmöntuotannon hiilidioksidipäästöjen pienenemistä lähes 80%. Polttoaineet ovat pääosin metsähakkeita. Lisäksi käytetään puhdasta puumursketta, joka on peräisin rakentamisesta, teollisuudesta ja kaupan alalta, sekä metsäteollisuuden sivutuotteita, kuten kuorta ja purua. Polttoainetta kuljetetaan enintään noin 100 kilometrin päästä. Paikallisen polttoaineen hankinta, käsittely ja kuljetus työllistää noin 80 henkilöä ja on siten merkittävä tekijä monelle osapuolelle hankintaketjussa. Laitokselle toimitetaan arkipäivisin jopa 35 autokuormaa vuorokaudessa. Järvenpään laitoksen rakentaminen aloitettiin vuonna 2011, kun uutta tuotantokapasiteettia tarvittiin kattamaan alueen yhä kasvavaa kaukolämpötarvetta. Laitos otettiin tuotantokäyttöön vuoden 2013 keväällä ja sitä käyttää tehokas 11 hengen käyttöorganisaatio. Järvenpään laitoksen vuosituotanto on noin 280 gigawattituntia lämpöä ja noin 130 gigawattituntia sähköä. Tehokkaan yhteistuotannon ansiosta kaukolämpö on alueella entistä ympäristömyönteisempää ja energiatehokkaampaa. Yhteistuotannossa polttoaineen energiasta pystytään hyödyntämään lähes 90%. Sähkön tuotannon yhteydessä syntyvän lämmön avulla kuumennetaan kaukolämpövettä uudelleen kaukolämpöverkkoon johdettavaksi, tai se hyödynnetään teollisuuden prosesseissaan tarvitsemana höyrynä. Fortum on ympäristömyönteisen yhdistetyn sähkön ja lämmön tuotannon edelläkävijöitä. Elinkeinoministeri Jan Vapaavuori vihki Järvenpään voimalaitoksen käyttöön kesäkuussa 2013.